Mikä auto toi on? Ai se on joku muu. Eli Marspan Wave on Evil Stern soloalbumi, jota on ollut tuottamassa minä ja tekemässä ylipäätään moni muu artisti. JV, Kalle Kinos, Octane, Sam Control, Riso ja Pessa. Aiemman soololevyn mä oon tuottanut kokonaan Stölle itse, ja me ollaan tehty se yhdessä niin kuin kaksin, ja siinä ei juuri ollut kauheasti muita ihmisiä tekemässä, pari fiittiä ja näin, mutta ei muita niin kuin tuottajia esimerkiksi, niin tässä on sitten ollut paljon isompi porukka tekemässä kuin yleensä, ja siinä vahvasti kuuluu myös se ehkä se semmoinen Katakombin studioilla se semmoinen sessari-meininki myös mun mielestä siinä koko soundissa, ja semmoinen hauska, hyvä tekemisen meininki tavallaan, että on ollut kyllä oli kiva prosessi tehdä levyä. No ehkä tässä Stern hahmossa on alusta asti ollut semmoinen vahva oma maailma ja semmoinen tavallaan satumaailma, jossa seikkailee erilaisia hahmoja ja on paljon erilaisia referenssejä tosi omituisiinkin asioihin ja luotu semmoinen tosi kiehtova tapa ehkä käyttää suomen kieltä myös silleen. Eli tällä Marsipan Wavella ehkä se soundi, jos sitä jotenkin vois niin kuin verrata vaikka aiempaan Evil Stern soundiin, niin on ehkä jotenkin värikkäämpää tai just ehkä pehmeämpää. Ei ihan niin synkkää ehkä kuin aiemmin. Ja noin niin kuin tuotannon ja myös sanotusten puolelta on menty ehkä semmoiseen tietynlaiseen niin kuin orgaanisempaan ja jollain tavalla siellä on semmoisia vähän niinku soul tai jopa ehkä jotain jazz-tyyppistä vaikutetta mukana ja orgaanisempia rumpusoundeja ja myös niiden sanotusten puolelta on menty semmoiseen jopa vähän niinku henkilökohtaisempaan tai annetaan enemmän myös siitä aiemman Stöö-hahmon ulkopuolelta kuulijalle jotain uutta. Joo, eli rapit tai sanotukset tällä levyllä on ehkä niin kuin juurikin sanoituksellisesti henkilökohtaisempia, niissä on päästetty tavallaan, annettu enemmän siitä sen klassisen sen Stöö-hahmon tavallaan ulkopuolelta. On paljon sellaista referenssiä tavallaan semmoiseen arkipäiväiseen elämään ja tavallaan jopa vähän semmoista tietynlaista päiväkirjamaisuutta, mutta referenssejä vaikka just sarjoihin, mitä on katsonut siihen aikaan. Tai se on semmoista henkilökohtaisempaa. Ja ehkä noin niin kuin tyylillisesti on myös menty teknisesti aika paljon eteenpäin siitä aiemmista levyistä, että koko ajan kehittyy siinä tavallaan semmoisessa ihan räppäämisessä teknisesti myös. Silloin kun tästä teostopalkinnosta kuultiin, niin kyllä Stöö ja minä ja muut tekijät oli erittäin innoissaan tästä palkinnosta, ja on tää todella iso kunnia että tällaisen palkinnon saajaksi on ehdollut. Ja merkkaa todella paljon, että niiden fanien ja kuuntelijoiden lisäksi arvostetaan myös tällä tavalla, ja tuntuu, että se semmonen niin kuin sanottiin, niin se kova niin kuin duunin painaminen ja tavallaan se musiikin tekeminen, niin sitä tehtäisiin joka tapauksessa, mutta tämmöinen palkinto kyllä tuntuu todella hyvältä. Semmoiselta, no palkinto siitä työstä. Veikkaan, että uhkapeli kannattaa, rava vermo, sava verhot, anna niitä.